Hei, minun nimeni on Jon-Oksi ja päätin syödä videolla taas. Syödän ennestä kuin lasagne. Joo. Lasagne on herkullista. Töissäkin on ihan jees ruoka, mutta lasagne on vielä paljon parempaa. Että joo. Töissä oli aurinkoinen kalavuoka ja perunoina. Ei siinäkään mitään huonoa ollut, mutta lasagne on silti paljon parempaa. Lasagne voittaa aurinkoisen kalavuokan. Jaas.
Oh niin, paras täällä sange. Heippa!